Hello, and today we're playing in Ableist and Sickest World, and this has had... Remember nyt kaivaa sitä tunnelia. And yeah, we are on spot, and it was sunrise, and... Where's the creeper? He did go away. Ei ole. Yes, he... Siellä se oli. Now, where? Siellä luolassa. Tuolla. Tuolla. Haa. I need this. Kannattais tukkia se luolan. Not yet. I'm just starting. I need to get... I don't even have a very cool... Me hakkaa. Sulla on hyvä. Wait. I have this mod named Auto Switch mod, and yeah, this is going to be like ugly whatever. Jos et sitten tykkää tästä, niin voin ottaa pois sen. And there's my chicken. No egg. And yeah, I need... Teki viimiekka sitten vielä. This and... This iron make stone. I would like to eat this. Hey. Ah. No, me hakkaa se miekka. No siis kiriitteri. I will take some stone. I need stone and this off. No. I will take this and eat it. No, tuhoa vaan se creeperi, se häiritsee mua. Ei se pääse sieltä ylös. Kyllä pääsee. No, I won't make it. Well, let's wait. Now he won't come out of there. Or can't. Mennään tänne luola. Jos täällä on creeperi, mä ärsynyn. Well, you go mad if he's creeper. I'm mine. And yeah, we're playing like together, but... you know, I was here, commentary with me. Jumpy, I can hear ya. Ironia. Why ironia? I can totally hear you. Varo sitten, ettei sillä alla ole laava. Oh really? Never dig straight to down in Minecraft. Really? Minecraftin perussääntö, älä kaiva koskaan alaspäin. I can hear zombies, but can't see. Creeperit on vaan... Creeperit on vammaisia kakkoja. I smell lovely, bro. I can hear that fucking zombie, but can't see. Oh, shit. You're done. No tuolla he creeperi taisi olla. Räjähtikö se? Won't get me alive. Itsemurhapommittaja kuoli. Enderman. Enderman. Sun kannattais laittaa tänne tortseja, ettei niitä spawni. Kota vei. Se yhä on laitettu väkisin. Sun kannattais laittaa tikkaat siihen, niin sä pääset ylös. Ja pääsee kanaankin. Ei kanaa pääse tihkaita pitkin. Eikö? Ei. Aja, ei ne osaa kiivetä. Aja. Tuskin niillä on käsiä. Tee nyt se kiviimiekka vaan. Noo. Gei. No, okei. Ai, tsoki. I didn't catch you. Alright, it's a blind. Yeah. Just
alkaa olla kaupan koulu. I will leave this to the chicken. Does it need any light? Tarvii varmaan toisen chickeni, että se voi tehdä noita munia. Let's put this to here. Sen kannattais etsiä toinen kana ja johon ottaa se sinne. There's no gold. That's great for this day. Mitäs ne mun kengät tuu? Nice. Creeper's creeping me. Mihin se meni? Where is the creeper? I have no freaking idea. Oh. It's starting to sound. Ah. Yökkö katolta sen kimppu, jos se kerta häiritsee sua. Ja muista, että zombit voi rikkoa sun oveen sitten. No, they can't. He can. In normal, they can't. He can. Only in hardcore. No. Yeah. Muistatko sä sillä meidän servulla? Miten kävi meidän obille? We have hard. Ei ollut. Yeah, we did have hard. Mä pelasin me easille ja zombi rikkoa niin tove. It doesn't really matter how. Se ei ole väliä, millä sä pelaat terveellisesti. En mä pelannut servulla. Ei se riko. Kyllä rikko. Aatu. Valitettavasti. Kummalla meillä on enemmän? Et sä Aatu kattomassa, onko se jo hyvä? No missä? Se on ollut aina joku arjunkunnan sinne. Yeah, my step bro is getting away. Kannattais tehdä rauta tai kivimiekka. Mennäänkö tonne vettä uimaan? I need to get all this. You need coal. This is useful, but really don't care about my head. Creeper's big creeping. Fire. No, ne voi itsekin tehdä munia. Ah, I need to really make this. Heitä se maahan, niin katsotaan tuleeko siitä toinen kana. Tulee. Oh yeah.
tulee enemmän muniakin sitä. Muuten tuliko ne munaa taas? Ei tullut, mä luulin tämän nokkaa munaa sitten. Me ei vähäksi aikaa. Yeah, my bro is getting a wall. Again. Mielestä sitten myöhemmin, kun saadaan noita viljoja, niin voidaan sitten niin tehdä noilla kanoilla poikasia, kun tuo toinen on kasvanut isoksi ja voidaan kesyttää ne samalla. Tehdäänkö farmi tässä osassa? Yeah, I need to make a farm, but we are running out of time. Tee kuokka. We are running out of time. This episode is... Näkymätöntä ruohon. No, no näkyy, mutta huonosti. Sitten voidaan tehdä niistä rautoista tuo ämpäri. Lapieta. Sä voit sillä kuokalla vaan rikkoa. Mitä? Sä voit vaan sillä kuokalla rikkoa. Hakisitko vaan nyt se ämpärin ja sitten ne kiisit? Ei, tämä on tokana. Let's kill a chick. Single head with a root. Sitten voitais tehdä bone meal ja niin saadaan ne kasvamaan ne viljat. Toinen kone. Se vetää sekin. Vetän tuo toinen kikana. No, and then we use this bone meal and we are ready to... And then we... Jätä tuo kanaa sinne sun farmi. Sittenhän voit tehdä chicken poikasta. No, tuolla kiittää. Kesytän. Anna niille viljaa. Niin, tykkän. No, no! Come here. Stupid. Chicken, come here. Come. Jump. Jump. I need to make sun pitää this... tehdä siihen niin, sun pitää tehdä korkeampi siitä. Yeah, I need to make this... Pitää tehdä varmaan vähän isompi myöhemmin siitä farmista. Kanaa farmista.
uhata sitä. Sun pitää jo haattaa ne takaisin. I'm getting out of food. And... No kanat iski sua. niin ja kanoja. Näin. Why was that so stupid? I'll go on nälkä. Come here. Oh, chicken. Oh yeah. Your chicken farm is ready. Oh, sorry. I will end. Sulla on raakaa, sulla on I need to eat mäli. Sulla on tätä lammaa. And I will eat this. Se on hyvä liha. And sun kannattaa mennä, sun kannattaa laittaa katto siihen kanafarmiin. Jos ne pukittaa läpi siitä. Yeah, that makes sense. Goodbye.